Myytti 1. Jahas, sehän on naapurikin haksahtanut hankkimaan aurinkopaneelit. Eihän täällä Suomessa paista aurinko kuin kesällä. Ja hyvä jos silloinkaan. Niin just. Keli on tämmönen. Voimalasta tulee muutama prosentti sen nimellistehosta. Tekeekö se aurinkosähköjärjestelmästä täysin kannattamattoman investoinnin? Tai vaikkapa yöllä. Silloin ei tule mitään. Ei tee. Aurinkosähköjärjestelmä joka tapauksessa mitoitetaan niin, että siitä tulee 10–20% vuositason kulutuksesta, eli se on kiinteistössä osaratkaisu. Kun tämä mitoitetaan oikein tämä järjestelmä, se on taloudellisesti fiksu, ehtii maksaa itsensä takaisin 3 kertaa teknisen käyttöikänsä aikana. Myytti 2. Omalla autolla ajelu. Se vasta mukavaa onkin. On oma rauha, omat aikataulut ja matkanteon keveys. On helppoa ja nopeaa. Yksityisautoilu ei aina ole nopein eikä varsinkaan mukavia ja hauskin vaihtoehto. Oman kokemukseni ja aika monen tutkimuksenkin mukaan polkupyörä tarjoaa miellyttävän tavan taittaa arjen matkoja ja varsinkin kaupunkialueella on laskettu, että Suomessakin lähes poikkeuksetta alle 5 kilometrin matkat on myös nopeimpia polkupyörällä. Siinä ajassa kun joku skrabaa tuulilasin, etsii parkkipaikan ja odottaa hetken ruuhkassa, niin polkupyörällä taittaa jo aika pitkän matkan. Sen lisäksi tulee tietysti monia hyviä vaikutuksia mielenterveyteen ja terveyteen ylipäätänsä. Ja yhteiskunnalliset hyödyt Suomessa on muistaakseni vähän reilu miljardin jo nykyisillä pyöräilymäärillä. Itse on vaikea keksiä perusteita, miksi en tekisi sitä palvelusta itselleni päivittäin työmatkapyöräilijänä ympäri vuoden. Ei muuta kuin satulaa. Myytti 3. Tämäkö nyt sitten on se ympäristöystävällinen vaihtoehto? Mistä näistä voi tietää? Vaikuttaa hirveältä haaskaukselta ja kaiken lisäksi kalliilta. On monta hyvää syytä valita kangaspyyhkeet. Ne ovat hygienisiä, ympäristöystävällisiä, toimivia, käytännöllisiä ja kustannustehokkaita. Yksi pyyherulla tarjoaa elinkaarensa aikana vähintään 11 000 pyyhintäkertaa. Tämä aiheuttaa merkittäviä kustannussäästöjä elinkaaren aikana puhtaana pitoon ja jätehuoltoon. Ne ovat erinomainen valinta myös ympäristön kannalta. 7 tutkimuksesta 6 kangaspyyhejärjestelmä osoittautui paremmaksi ympäristökuormitustekijöiden kannalta verrattuna paperipyyhkeisiin. Lisäksi kangaspyyhejärjestelmä kannustaa kierrättämiseen. Valitsemalla joutsen merkityn kangaspyyhejärjestelmän teet ympäristön kannalta parhaan valinnan. Myytti 4. Mitäs näitä laitteita ja valoja turhaan sammuttelemaan? Lamput sen kukkuluu ja kohtahan sitä ollaan jo takaisin. Sitähän ulkopuoliset pian luulee, ettei täällä tehdä töitä ollenkaan. Nyrkkisääntönä voidaan sanoa, että valot kannattaa sammuttaa tilasta aina kun se on käyttämättä yli 10 minuuttia. Ja toisin kuin joskus luullaan, niin valojen toistuvakaan sammuttelu ei aiheuta vaurioita lamppuihin, eikä sytytettäessä synny sähkön kulutuspiikkejä. Ja tässä puhutaan ihan tärkeästä asiasta, koska valastus voi aiheuttaa hyvinkin 1/3 toimistorakennuksen koko sähkön kulutuksesta. Sähkön kulutusta voi tehokkaasti pienentää myös käyttämällä esimerkiksi liiketunnistimia ja erilaisia valastuksen ohjauksia. Tällöin valojen sammuttelustakaan ei tarvitse itse huolehtia, vaan tekniikka hoitaa asian.
Myytti 5. Miksi minun pitäisi valoja sammutella ja sähköä säästellä? Samaan aikaan muut vaan lentelevät ympäri maailmaa. Pienet teot, kuten kasvisruoan suosiminen tai fillarilla töihin kulkeminen, tuottavat mielihyvää ja terveyttä. Ja jo se on iso asia jokaiselle meistä. Lisäksi pienet teot vahvistavat ympäristövastuullista identiteettiä ja voi johtaa parhaimmillaan isompiin tekoihin. Saamme vaikutteita monelta suunnalta, mediasta ja eri organisaatioilta, mutta tutkimusten mukaan meihin vaikuttaa kaikkein eniten henkilökohtaisen verkostomme näkemykset ja nimenomaan teot. Kun riittävän moni lähtee tekemään ja saa muita mukaan, lähtee isommat vedet virtaamaan ja syntyy varsinaisia ympäristöhyötyjä. Mun mielestä semmoinen hyvä ajatus on esimerkiksi ajatella niin, että joka kerta kun tekee jonkun pienen teon, niin samalla säilyttää pienen palan lempimetsää. Maailma muuttuu pieni teko kerrallaan. Myytti 6. Kasvisruokaa. Sillä ei kyllä varmasti jaksa koko päivää. Eikä siitä saa edes tarpeeksi ravintoaineita. Tuskinpa maistuu edes miltä. Lihaa sen olla pitää. Kasvisruoka sisältää runsaasti kuitua, mikä pitää verensokerin tasaisena, nälän loitolla ja linjat kurissa. Kasvisruoasta saa kaikki tarvittavat energia- ja suojaravintoaineet. Ainoastaan B12-vitamiinista pitää huolehtia erikseen, jos on täysin vegaani. Usein kuulee, että kasvisruoasta ei saa tarpeeksi proteiinia, mutta nykyään suurempi riski voi olla se, että ruoasta saa liikaa proteiinia, mikä rasittaa elimistöä. Onneksi kasvisruokavaihtoehtoja on nykyään moneen makuun, eli reippaasti vaan kokeilemaan ja maistamaan. Myytti 7. Turhaan minä tässäkin mietin. Olen kuullut, että kaikki jätteet menevät kuitenkin samaan paikkaan. Nykyään puhutaan mieluummin raaka-aineesta kuin jätteestä, koska jätejakeet on arvokasta materiaalia teollisuudelle. Esimerkiksi pahvi, muovit ja tekstiilit on raaka-ainetta, josta voidaan tehdä uutta materiaalia. Eli kaikki jakeet, mitkä lajitellaan erikseen, myös kerätään ja käsitellään erikseen. Toki on olemassa erilaisia jäteautoja ja joihinkin voidaan kerätä useampaa jaetta samanaikaisesti, eikä ne mene sekaisin keskenään. Jotta jätteet eli raaka-aineet saadaan hyötykäyttöön, on tärkeää, että me kaikki jätteiden tuottajat lajittelemme jätteemme oikein. Lajittelu säästää luonnonvaroja, edistää kestävää kehitystä ja kiertotaloutta, luo uusia työpaikkoja ja vähentää myös jätehuollon kustannuksia. Eli kaikki voittaa. Myytti 8. Onpas hieno puhelin. En kyllä välttämättä tarvitsisi. Vanhakin toimii vielä hyvin, mutta olisihan tässä paljon enemmän muistia ja parempi kamerakin vielä. Tätä kyllä kehtaisi näytellä toimistolla. Kulutustapahtuma eli ostaminen tekee monet ihmiset onnelliseksi hetkellisesti sen takia, että aika useasti ostetaan jotain sellaista, mitä ollaan kauan toivottu, tai sitten saatetaan johonkin hetkelliseen mielenharmiin tai itseä palkitakseen ostaa jotain heräteostosta, joka tuntuu tosi kivalta. Mutta se on aika uskomatonta, miten nopeasti sitten tämä hyvän olon tunne haihtui. No miten sitten voisi yhdistää nämä mahdottomat yhtälöt, eli kuluttaa, olla onnellinen ja olla vielä ympäristövastuullinenkin? No yksi on tietysti se, että kuluttaisi mahdollisen paljon semmoisiin elämyksiin, jotka ei ole sitten ympäristöä tuhoavia niin kuin matkustaminen on, mutta sitäkin voi tehdä monella tavalla. Kuluttaisi semmoisiin asioihin, joka liittyy yhdessäoloon ihmisten kanssa. Justiin
ympäristöystävällisellä tavalla syömiseen ihmisten kanssa. Ja kyllä se varmasti se kaikista paras keino on sitten kuitenkin se rahan lahjoittaminen niitä tarvitseville. Myytti 9. Väittävät, että meidän ihmisten toimet vaikuttavat ilmastonmuutokseen. Ja täälläkin muka lämpene, pölymä. Taaskin niin kylmä kuin Siperiassa. Kuules Kiiski, sää ja ilmasto on vähän eri asioita. Siinä missä sää on tänään ja huomenna, niin ilmasto on usean vuoden ja vuosikymmenen keskiarvo. Se mitä tapahtuu pitkällä aikavälillä. Suomen keskilämpötila on noussut viimeisen reilun 100 vuoden aikana yli 2 astetta, mikä on todella paljon. Ja maapallon näkökulmasta tämä kaikki on tapahtunut silmänräpäyksessä. No, sille on olemassa yksi ja ainoa pätevä selitys. Ihmisen toiminnasta aiheutuvat ilmastoa lämmittävät kasvihuonekaasupäästöt. Vaikutuksiakin on jo näkyvissä. Ja mitä pidemmälle tämä homma etenee, niin sitä vakavammiksi nämä seuraukset käy. Nyt onkin todella jo korkea aika alkaa hillitä ilmaston lämpenemistä, vähentää niitä päästöjä aina ihan nollaan saakka. Ja toisaalta muutoksia tulee väistämättä ja niihin täytyy myös pystyä sopeutumaan. Myytti 10. Ihan turha tässä säästellä. Suomihan on tuhansien järvien maa. Kyllä meillä puhdasta vettä riittää. Totta. Puhtaasta vedestä ei ole Suomessa pulaa, paitsi ehkä paikallisesti ja hetkittäin. Ongelma ei olekaan vedenkulutus itsessään, vaan siihen liittyvä energia- ja kemikaalien kulutus. Mitä enemmän me käytetään vettä, sitä enemmän syntyy jätevettä ja jäteveden puhdistamiseen kuluu taas energiaa ja kemikaaleja. Veden puhdistuksessa käytetään paljon kemikaaleja, kuten esimerkiksi ferrisulfaattia ja kalkkia, joiden valmistamiseen taas menee uusiutumattomia luonnonvaroja. Energiankulutuksen osalta keskeistä on lämpimän veden käyttö. Noin 1/5 kotitalouksien energiankulutuksesta menee veden lämmittämiseen. Vesihuoltolaitokset on jo tehneet paljon oman energiatehokkuutensa parantamiseksi, mutta me voidaan kaikki vaikuttaa kiinnittämällä huomiota omaan vedenkulutukseen. Kohtuullinen vedenkäyttö on osa kestävää elämäntapaa.